53 rangaistusminuuttia, mutta se voi olla, että nämä... No nyt lähtee Ristolainen pihalle. Hartwall Areenan valot ovat vähän erilaiset. Ristolainen suoritti näköjään Jokerien puolesta tuon vaihdon tuossa. Nyt nähdään tästä, kun hän lähtee menemään, niin ketä sieltä lähti ilmojen teille. No voihan. Joo, Mäkihän sieltä meni, joo, ryntäyksestä lähti. Tämähän meni nuorten Leijon kannalta paremmin kuin hyvin. No. Ja näin käytetään ylivoimaa hyväksi. Okei, kyllä siihen tuli 4-4 vastaan. No niin, 19-19 ja 5-1, eli 4-4 vastaan. Mutta erikoistilanne pelaamista. Aloitusvoitto, 100-0, Ristolaisen nopea laukaus ja siellä se on. Ei se sen kummempaa tarvii. Noin. Ja Barkovillekin tähän otteluun ensimmäinen tehopiste. Kyllä nämä on niinku tärkeitä